kiitos. Käydäänkö hakee Elkosta muutama pullo kossua? Kossua ja viskiä. Ja sitten vielä sieniä, kun ne nousee niin ihanasti päähän. Liu, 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 liu. Siis viimeksi mä olin niin sekasin lattialla, lentelin junia ja menninkäisiä. Tonttuja joka puolella, aurinko paistoi. Siis vittu sä oot kujalla. Juu. Totta kai. Vedin sun penokset ja on vielä ylpeä. Vitu ämmä. Moi. Hei ämmä, anna ne kassit tänne. Tapas. Ei älä vie niitä. Vittu mä oon mies, sä et maa mulle mitään, ei. Vittu mä rullan nää massit, kun pakko saada lekaa. Jos rullat, niin mulle puolet. Anteeksi. Mä otan nää massit, mä vien ne himaan ja laskee ja sit mä tuon sun Tuot sit tosi nopeasti ne, koska mun on ihan oikeesti pakko saada kohta piriin. Moi kulta, meillä oli just sessiot kesken. Aami tungettaa kun perseeseen. Turpa kiittää, mä tukertasin tää tyynyllä. Hei Amis, tuu kehdutta mut. Turpa kiis vittu huoraa. Kato,